as it was so important and expensive, the two walls prevented thieves from drilling a hole. And then as there was this wall, so they drilled the hole, but then the grain was inside here. Eli siellä on kaksi viljalaaria on nää. Ja sitten yläkerrassa on lisää. Mutta tää on, ja tämän pääsee kiertämään ympäri. So you can, if you want, you can go round. Maybe I'm not understand so deep English. I need him to translate. Yes, you guys go. And there's nothing else but in the corners. Walk careful over that. or step over. Okay, kiitos. Can you see? Yeah, Camilla can see. I do not understand what that story. Okay, good. Oh, maybe you can carry one. Camilla, find you better. Yeah, they say that they make these two walls so that thieves cannot go easily. They can drill the hole up, but they cannot get to the, because here was the grain that is they use for baking bread. Grain for making bread. Yeah, or I don't know eating. what is the grain. Yeah, she say that grain is like a gold, but I don't know what it can. Can be wheat or rye or something like that. Walk slowly. Can see, no? Camilla can see, I think so. Yeah, it can maybe. Oh, maybe I should put the light more up. This is a house. Oh, yeah. Still in it. Yeah, but they are interesting equipment. That is for baking bread, not for robot. Yeah, for baking. I see on the wall. Baking bread or eating porridge or whatever you can make from that wheat or rye or whatever they were using, growing. I'm not thinking only one here. Careful, yeah. Right. Take it. This is Very for exciting. baking. Yeah. This is for make bread, no? Not for robot. Oh, this is so skis. skis. Yes, this Yeah, ski. old skis. Yeah, they used to Oh, be is that it? because you didn't have the kind of the route ready, but you went into the forest and skied there. Just how much snow there ever was, so that they're that long, so that it's easier to kind of stay on top of the snow. It's from skin hot over. Nice. You just had boots. So these old-fashioned skiing boots are very young, thinking of the kind of the historical background or or the history of skiing. Ski boot, Stifel, Sabat. What is this? Tämä on lainamakasiini. Ice skate. On rakennettu ja siksi kaksoisseinä, eli täältä pääsee kiertämään. Tämä on lapsille hirveän meillä on täällä nämä lyhdyt sen takia, että tämän pääsee kiertämään niin kuin ympäri. Eli tämä on se markainen esto, että Interesting. This for metal, already model. saisi viljaa varastettua. Uran kerä on todennäköisesti loppunut kesken, että kun nämä osiot vasta on sitten se varsinaiset viljalaarit. Eli tässä on niinku kahta puolen nämä isot viljalaarit ja sitten yläkerrassa on vielä What is it? Can you read? kotiseutumuseon vuodesta Nakurin. They made from skin of animals. ollut enemmän varallisuutta. The own thing. Own clothes. Maybe that nerd clothes. Or maybe that is like wartime. And they were the women that were helping. Yeah, nothing. Avutaya. Something like that. That is helping. Osuka. Yeah, this is where they're serving during the war. Some ladies were serving, like helping the soldiers. So this is that
kind of uniform. And back. Touch your belly on. Oh, this is my dog can touch. It's not melted, no? Not melted. And your shopping bag. Shopping bag. Momo shopping bag. Oh, very model. Model. Yeah, this. Momo shoe. Oh, can't believe that lady is very model like this. Yeah, they say this is like wood. The bottom is wood. Oh, long time work, no? This Sabat, this boot is really hard work. Warm. Nice. This is model. I can shoot. If you have any questions, ask. Thank you. Oh, this bag, nice bag. Model. This boot Sabat. Oh. That is Kaupan. What is that? Kaupan. They work with the wood like this. Yeah, you need to have 2 persons. Yeah. 2 person? Yeah, of course. One is here, one is there. Teamwork. This what it is? I did not leave that time. Oh, knife. Metal. Knife. Yeah, maybe it's those tools that they said that tools for like maybe for handling these animal skins. Yeah. This is a sword. Really heavy sword. Yeah, but you need to have like both hands, so it must be some tool for. Yeah, you can see. Good. Oh, the shoe. With the wood, see? See that? It's not wool. Shoe or what? Yeah. For make a shoe, you put the skin animal here to make a shoe. Yeah. This shoe marker. This is for shoe marker. Oh, who is it here? Bear. Yeah, this is say that nahkuri. Tools for nahkuri. Nahkuri is the person who is like making from things from animal skins. This cute. This is from what is that? Fox? Real skin. Hi, real skin. Oh my god, this is a fox or bear? Bear. Teddy bear. But Lily not go back home now. What is this? Oh, for make flat skin. Oh, heavy. Oh, good. Oh, really warm. Make my video. From bear skin. Nice. This is the only set. That is gonna be, you cannot breathing. It's gonna be broken. Oh, somebody order here. Yeah, it's like bookkeeping. Booking order. Ah, that's nice. It's a more nice. Auto is a car, no? It's explained that when they say they not understand this one. It's that bus. It's like name of person. So person who was making these metal things. Like
blacksmith or something. Gonna make video. Käsityö puolta ja sitten siellä on muun muassa sahdintekovälineistöä. I don't know what thing, but I just show what I see. Vaatteita siellä löytyy ja vanhan kauppalan virkamiehen kamari. Here is the important thing. Valokuvasuudennukseen lisää, mä oon samaa mieltä. Joku sitten sanoi, että nimeltä mainitsematon sanoi, että no kun ei me haluta tästä mitään fabriikkia tehdä, että sitä teet tylsää. Tämä on museo, What it is? This is that it's good for butter, making butter. Making butter. Yeah. What butter? Oh. Inside the milk and whatever. Ja varsinkin jos niistä valokuvista ottaa. This is for what? This is a green one. Separator. This says that this is using to take cream from milk. Separate. Separate milk. So this box is for milk for food. This lampu. Kirjoitat meille listaa ja me Askun kanssa luetaan. Oh, this is what this car. See? Telephone. Not telephone, telegram. There's telephone there. Handy. Can you make video? You You don't have any telephone number, you just pick it up and then there's somebody in the central lady asking who you want to call. Just really cool style. Oh. It's radio. You be careful. Don't break anything. Oh, but it is Bock. Dr. Bock. And this is a model radio. What it is? These are no document. Many equipment. Some equipment is I cannot imagine how to use this. I hope this is not doctor equipment. Medicine, doctor equipment. No, this should be for some cooking or for repair. Oh my God, this is for dentist maybe. No, for beer open. Joo, ja siis käytännössä tekee siinä, mutta nyt kun nämä hiiret on ehtinyt lämpenemään, niin nyt tää alkaa käymään näin. Viime viikolla vaikka oli hellettä, niin tää oli ihan pilkoinen. Tää ovet on leikattu tähän jälkikäteen, kun tää on muutettu museoksi vuonna, muistin ihan äsken, 67 miljavajaiset. Eli nämä on ollut tässä alunperin tosiaan nämä, mutta nämä ei. Tää ovi on siirretty, tämä ovi on siirretty tuosta Espoolasta. Pukussa on annettu biliardu tuosta kaadettu sisään. Näissä laarissa on ollut luultavasti jotain. Kukaan ei luultavasti enää osaa sanoa, että mitä näissä on ollut, mutta kauraa kautta ruista näissä. Still have here, wait. I think it's already finished in that house. This is a horn, see, from animal. You can blow pee. This equipment. Oh, this is for, how to call that, Schneiderlin. Cut the faden. Schneiderlin is make clothes. Did you gone? Ai niin, mutta tää on ollut näin matala kuitenkin. Tää jos se tässä on 2 kerrosta vai? 3. Niin on 2 kerrosta laaria. Tää laari on tämä. Välikatto tehty välillä. Ei oo, välikatto on nää kaikki ihan alkuperäistä.
Tai kun ainoa mitä tässä ei ole alkuperäistä on tämä ovi. Oh, this is for waffle. Vilja laitettu tosta. It's really dark. Näyttää joo, se on 20 pienen kahvaa. Eli siinä kävi itse asiassa oikeastaan sellainen ymmärtääkseni, että sitten kun ne katuvuodet tuli, niin eihän täällä viljaa riittänytkään sitten enää kunnolla. Kyllä tässä oli ihan kohtalaisesti viljaa mahtuu olemaan siltikin, mutta ei tää ihan valtavan iso ei ole. Tässä se vie tilasta pois pelkästään se, että tää lattiakin on korotettu turvallisuussyistä tietyllä tapaa joo. Mutta toisaalta kanssa sekin on rajoittanut noita ylempien tilaa esimerkiksi, että niinku kuitenkin vilja on painavaa, niin toikin painaa monta tonnia sitten, jos on täynnä. Missä on Aulana Baga? Paksua parrua onkin, niin vähän silläkin. What is that? Vodka? Mutta ihan asiallisesti rakennettua mun yleisesti. Beer. There's beer, but what is this? Oh, this is just olive oil. Oil, olive oil. Yeah, which should be for kitchen. Kaikki kortilla, mutta aiemmin kaikki oli vähän erinäköisillä kortilla. Bottom before. Siis kaikki museon esineet on meille lahjoituksia. Oh, this before we clean house from this thing also. Cleaning house. Bed. Ei ole alkuperäistä petuleita, halutaan hovettua, mutta ei sekään enää syömidessä ole. You can sleep here. Se juurikaan niin eri mostaus silloin, kun se on tehtykään. Ei ole mitään suurta helppoa ollut. I gonna break it, my god. Joo. Kaikista niistä mitallista löytyy jo tietoa, että miten ne on. On se monella tapaa, mutta Tevarinimi. se on vähän Kuka se on joku, eikö se joku maajoukkohiihtäjä? Photo from one army. On varmaan. Jämillä on enemmän vielä Jämirissä, vaikka se on pienempi kunta, mutta se on vielä enemmän. Se on hyvät ladut. Ikaanissakin on ihan kohtalaiset ladut, täällä on latukonetta ja kaikkea, mutta sitten sitä voi olla henkilökohtaisia mielipiteitä, kuinka lailla niitä käytetään. Mutta kyllä täällä paljon hiihtä. Vatulassa tuolla ainakin siellä on yleensä ihan hyvät tuolla, vaikka se keskustassa onkin kaukana, mutta siellä sitä hiihtä mahtuu lasketteluriinteille, kun se on tehty lämpöeristeet. On kertos. Lumi ei jää siihen ikinä, se sulaa se lumi sitä pinnasta. Ymmärtääkseni se niinku, yksi asia, minkä takia se ei ihan mahdottoman hyvin toiminut, oli ihan oikeasti se, että se mutta minä en tiedä, koska sitä on ollut 40 vuotta ennen kuin minä olen syntynyt koko homma. Niillä ei tullut mieleen. Pettu, leipä. Sikoreksi tehdä oli se Ikalaisten kanssa semmoinen yksilö tehdä, mutta sitä ei tänään enää This is a bread. Blue film. Onko aina yhtään? Ei ole yhtään tehdasta enää. Henkilöstö. täällä siis toi Henkilössä. eli tuommoinen lattialattian tekijä entinen Upofluori löytyy tuolta. Se on tässä keskustassa What it melkein. is? 1974. Ei täällä oikein muuta. Finkumet ja Fortumin toi Fortum Metalsin toi kierrätyslaitos. Se on varmaan myyty. Fortum Metalsin kierrätyslaitos on varmaan isoimpia. Finlaysonin kyltti löytyy sieltä Finlaysonin silkinkutomolta, mutta se on ihan paskassa kunnossa. Se on myyty ainakin kahdesti. Se on myyty jollekin kalan kasvattajalle. Mutta siitä ei tullut mitään. Sitten piti tulla joku biojätteen käsittelylaitos, mutta siitäkään ei tullut mitään. Et mä en tiedä kuka sen omistaa silleen. Se on aika huonossa kunnossa, se näyttäisi olla. Juu niin on. Se oli kirpputorissa on ollut 10 vuotta sitten sylleen. Ei varmaan enää ole turvallinen siihen. On se saattanut mahdollisesti ennen vahvistaa jokin kieltolotista ja naisen. Se on ihan järjestetty. Vielä juoksaa. En tiedä kuinka luvanvaraista toimintaa on ollut, tiedän, että niin, että on vähän niin hoiputtanut sitten, että jalat rullannut nopeammin mäkeä alas. Siinä oli muutama muukin syntymässä se samalla tavalla, mutta yksi oli täällä. Joo, kyllä. Se oli outoa, että niinku ei If allowed to? Sillä oli se taskumattelu. Se on kaikkein tapa. Joo, kyllä. Ei nykypäivän kirkossa. Ei. Siellä on varmaan ollut repailla ollut, mitä luuliskaan. Siinä pasmalannat. Joo. This is the Bergen Garden. No tossa on varmaan pistetty niin osakekannaslapuun. Mutta että jos
jos niinku ostaa villolangan näin, että se ei ole valmiiksi. I don't know what it is. Many equipment used in the house. Niin, eli Pasmo on joku. By uniform. Pajamat. Niin se, että kun lähdet sitten keriin siitä vyytiltä eräksi villolankaa, niin siellähän tulee jossain vaiheessa se tämmöinen niin kuin nippulanka laitettuna, niin se on se Pasmo-lanka. Niin kun se tehdään tässä 8-2. Ei ole tehdas tasalaatuista. To own bread, copy bread. Tuliko siihen mukaan niin kuin lampaanvillaa? Joo. Lisäksi joo. Se muuten kestäisi. Niin, joo. Niin, sitten se on. Joo. Eli tästä pääsee vielä, niin tässä on ollut niin 2 pikkulaaria, viljelaan ja tää ja sitten tonne. Niin tässä on käsitöitä ja sitten saatu naisyhdistykseltä lahjoituksena Ikainen seura vaatteita, sinne miesten silinterejä ja sitten siellä on perälle niin kuin sisustettu tämmöinen kauppalavirkamiehen kamari. Grandma working before. This also same in Thailand. We also use like this. See for my grandma, but my mom not do anything. And this is called Talu Museum. That is a house museum. I mean, what people use in the house. Jollain oli oma kokemus poljetaan, niin se on päässä se pieni poranteella tuossa ihan pikkuinen, se pyörii hemmetin hitaasti. Ciao ciao. Siinä on tosi terve pora ja sitten